No niin, voisitko kertoa vähän tästä yrityksestä, missä toimit ja sitten siitä omasta roolistasi siellä yrityksessä? Joo, eli Vilvek Oy on tässä tämä yrityksen nimi ja olen yrityksen omistaja, hallituksen puheenjohtaja ja tällaista gründaustyylistä rakentamista. Joo, onko teillä paljon rakennusprojekteja? Ja tämä on ainoa on tämä kyseinen projekti, että yksi kappale oikeastaan käynnissä aina niin kuin kerralla. Joo. Okei, ja olette jo aika paljon rakentanut aikaisemmin. Joo, kyllä on sellainen 10 vuotta vastaavanlaista oikeastaan takana. Minkälaisia odotuksia teillä on silloin, kun tulee tämmöinen toisesta kulttuurista tullut työntekijä, niin mitä te odotatte häneltä? Odotuksia oikeastaan voi sanoa, että kyseessä on kuitenkin, kun on työharjoittelijat, niin ei ainakaan mitään varsinaista ammattitaitoa ihan hirveästi odota, että olisi heillä. Tokihan jos löytyy sellainen kaveri, kenellä on sitä taitoa ja näin, niin onhan se aina tosi sitten niin miellyttävää, että on hieno huomata semmoinenkin sitten. Okei, no sitten on paljon puhuttu näistä suomalaisen työelämän arvoista. Niitä on muun muassa tämmöinen tasa-arvoisuus ja niin edelleen. Kyllä. Miten teillä nyt tässä perehdytysvaiheessa silloin, kun harjoittelija tai työntekijä tulee, niin onko teillä ollut tässä ongelmia vai miten te kerrotte näistä suomalaisen työelämän arvoista? Varsinaista perehdytystähän ei ainakaan näin pienessä firmassa, niin ei pidä minkäänlaista oikeastaan. Että kyllä se tulee siinä sitten samalla, kun ollaan samalla työmaalla ja sitten keskustellaan, käydään läpi asioita ja näin. Joo. Onko teillä ollut sellaisia konfliktitilanteita, että mulla on aika pitkä kokemus semmoisesta, mä oon ollut maahanmuuttajien ohjaava opettaja, että tyypillisesti nämä konfliktit syntyy väärinymmärryksistä. Niin onko teillä ollut ja jos, niin miten niitä on ratkaistu? Konfliktia ei ole kyllä oikeastaan ollut. Väärinymmärryksiä joo, totta kai, että jos nopeasti ehkä sanoo jonkun työn, niin ehkä vähän näyttää sitä, niin kyllähän se voi olla, että sen loppupeleissä tekee sitten aivan eri lailla, mitä oli tarkoitus, mutta no nyt on tollasia, että kaiken saa korjattua ja muuta, että eikä ne nyt oikeastaan mitään konflikteja ole. Joo. No sitten mun seuraava kysymys koskeekin sitten semmoista, että miten kun tänne kantasuomalaisten joukkoon tulee toisesta kulttuurista harjoittelija tai työntekijä, niin miten se yhteispeli toimii siellä työpaikalla? No ainakin tällaisella pienellä työpaikalla niin ihan äärimmäisen hyvin oikeastaan, että ei ole minkälainen näköistä ongelmaa sen kanssa, että mistä tulee ja minkälainen on. Ja no kielen kanssa saattaa nyt tulla pikkasen, mutta ainakin täällä 3 työharjoittelijan kanssa niin tosi hyvin mennyt kaikki. Ei ole niin kuin mitään. Ihan olisi voinut kuvitella, että samalla olisi mennyt suomalaisten työntekijöiden kanssa. Onko sulla sitten kertoa jotakin semmoista erityistä onnistumisen elämystä, että milloin kaikki on mennyt tosi hienosti ja nimenomaan niin kuin maahanmuuttajataustaisen opiskelijan, harjoittelijan tai työntekijän osalta? No joo, kyllähän mulla on tämä, mikä nyt on työharjoittelussa tämä kaveri, niin että onhan se ollut mukava huomata, että hänellä on niin tavallaan vahva ammattitaito niin kuin jo ihan niin kuin pohjiltansa. Että selvästi tehnyt paljon käsillä töitä tai sanotaanko, että paras työharjoittelija, paras tällainen, mitä nyt oikeastaan voisi ollakaan, että osaa tosi monipuolisesti eri juttuja ja äärimmäisen niin kuin fiksu, osaa ajatella niin kuin, tosi pitkälle itse asiat. Jos sanoo jonkun työvaiheen, niin pystyy hahmottamaan, että okei, mä teen sen silleen, että mä aloitan tästä ja teen sitten tänne. Ja se on aika hyvä taito tavallaan, että muutenkin jo tällä alalla, että pystyy silleen ajattelemaan asiat. Selvä. No sitten semmoinen kysymys vielä, että kun te rekrytoitte tai otatte työharjoitteluun ihmisiä, niin onko siinä mitään eroa, että jos on toisesta kulttuurista tullut tai kantasuomalainen, niin onko siinä jotakin eroja siinä työhönotossa? 3 työharjoittelua on aika vähän tietysti, että eihän mulla paljon niin kuin otantaa tähän ole, mutta ehkä mä oon huomannut sen, että pikkasen enemmän liioitellaan omia taitoja kuin mitä ehkä kantasuomalainen tekisi. Että se on ehkä yksi, mitä niin kuin on ehkä huomannut. Eli miten sä suosittelisit nyt meidän maahanmuuttajille, että kun he hakee töitä tai hakee harjoitteluun? Niin... No pyrkii tavallaan olemaan loppupelissä aika rehellinen. Totta kai pitää vähän pikkasen kehua itseä, se on ihan selvä homma. Mutta siis sillä lailla, että sanoo suoraan mitä on niin kuin tehnyt aikaisemmin, voi vähän sanoa omaa kokemusta, että mitä on ja minkälaisia töitä on tehnyt. Että sehän on aika hyvä, että
nämä kaverit, nämä maahanmuuttajataustaiset kaverit, niillähän on yleensä aika paljon työkokemusta. Joo. Eri aloilta totta kai, mutta se Joo. työkokemus jollain tavalla heijastelee myös sitten tällaiselle niin kuin rakennusalallekin. Ja yksi vinkki sitten vielä kun ollaan vaikka tällaisella niin kuin rakennustyömaalla ja näin, niin aina kannattaa kysyä kaikesta. Jos joku on epäselvä, ihan mikä vaan asia, niin kannattaa aina kysyä. No kiitoksia oikein paljon näistä vastauksista ja kiitoksia, että saatiin tulla tänne rakennustyömaalle. Yes. Oikein hyvää jatkoa. Joo, hyvä, kiitokset. Joo.